Tänään täällä. Testi pulssuu. Ja testi valme. Testitaan tämmöstä tavallista maitosuklaata. Finker kurre. 100 grammaa tämmöstä kaunista suklaata. Kyllä. Ja kaunis kukka tuossa ja... Sitten siinä on taas tuommoista pikkusta tilpehööriä, maitosuklaa, ainesosat, bla bla bla. Täällä on tämmöstä tietoa. Ravintosisältö. Niin. Ja eiköhän avata paketti. Tai purkki. Ei tää kyllä purkki oo. Säilytysasia. Joo, se on mennyt vähän palasiksi. Tästä näkyy tämmönen kaunis Suskehtava. väritys. Joo. Otetaanpas tästä päästä. Tuommoinen pikkunen palanen. Siinä lukee Finkarre. Jos se nyt näkyy. Ja sitten pistetäänpä sitä suuhun. Joo. Kyllä. Suklaalta maistuu. 5/5. Kiitos. Kiitos.